Haluatko sinä kuulla yhden tarinan? Tulepas. Tulepas, niin minä kerron sulle yhden tarinan. Se on sellainen metsän tarina. Kaikkihan alkoi kauan sitten. Kauan sitten. Tai oikeastaan ei sitä nyt hirmu kauan ole. Mutta kyllä siitä on jo aika monta viikkoa. Silloin kaikki nämä tapahtumat alkoivat. Tarinahan alkoi siitä, kun hiiri oli lähtenyt kävelylle. Hiirityttö oli mennyt aika kauas. Mutta kun hän tuli takaisin kotiin päin, hän huomasi jotain hirveää. Hirmuinen rautahirviö oli juuri sillä paikalla, missä hänen kotinsa oli ollut, ja ryski kauheasti. Se ahmi kitaansa puita, ryskien haukaten niistä paloja. Aivan kauhea hirviö. Niin korkea, että hiiri ei oikeastaan edes nähnyt, minne se loppui. Se oli jättiläinen. Hiiri juoksi kiireesti kotikolonsa ovelle, mutta kolo oli aivan rikki. Koko kolo oli levinnyt siihen maahan. Missään ei näkynyt hiiren isää eikä äitiä, eikä pieniä veljiä. Lopulta hän kuuli jostain vähän kauempaa itkua, viipittävää itkua. Hän juoksi sinne ja näki äitinsä. Mitä täällä on tapahtunut? Voi, täällä on tapahtunut aivan hirveää. Kotimme on tuhoutunut. Pikkuveljesi ovat kuolleet ja isä on kadoksissa. Minä en tiedä, mitä minä tekisin. Voi kauheaa! Mitä me nyt teemme? En todellakaan voi ymmärtää, miten tämä on mahdollista. Mikä tuo hirviö on? Se on kuulepas sellainen hirveä rautahirviö, joka tuhoaa metsän. Ja nyt se on tullut meidän metsäämme. Olen kuullut siitä tarinoita. Se on tullut meidän metsäämme. Minun täytyy lähteä etsimään isää hiirtä, jos hän olisi vielä jossakin elossa. Voi ei! Minäkin lähden etsimään isää hiirtä. Mennäänkö eri suuntiin, niin löydämme paremmin ehkä. Ja niin hiiri lähti sitten etsimään isää hiirtä. Mutta eihän hän sitä löytänyt. Emmekä koskaan tule tietämään, löysikö hiiri äitikään isää hiirtä. Sillä kävellessään eteenpäin hiiri tapasi metsässä hirven. Hirvikin oli aika kauhuissaan. Minut on herättänyt tuommoinen hirmuinen kone. Minä tiedän, että se on kone. Se ei ole mikään, missä on henkeä, vaan se on kone. Konehirviö. Konehirviö tuhoaa kaikki metsät. Nyt on tullut maailman loppu. Täytyy lähteä jonnekin päin. Ota minutkin mukaasi. Minäkin tahdon lähteä mukaan. En voi jäädä tänne. En löydä mistään isähiirtä. No hyppää selkään. Jos et jaksa kävellä, voit toki kävelläkin. Minä tulen mielellään ensin selkään. Kävelen sitten myöhemmin. Ja niin he lähtivät eteenpäin. Hirvi ja hiiri tarpoivat raskaassa lumessa. Pian heitä vastaan tuli susi. Voi kauhea sentään. Nyt on metsän tuho iskenyt. Tiedättekö, mikä tuo hirmuinen kone on? Emme me tiedä muuta kuin, että se on konehirviö. Äiti sanoi vain, että se on hirviö, joka tuhoaa metsän, ja se on hirmuisen korkea. Minä en nähnyt sen loppua, sanoi hiiri. Niin, se on konehirviö, mutta minäpä tiedän, mikä se on, sillä minä olen käynyt ihmisten lähellä. Ja se konehirviö asuu niiden luona. Sinne ne vain ne metsänsä vievät.
olevinaan heidän metsänsä, vaikka ne ovatkin meidän koti. Olen nähnyt niitä puita, kun ne on pinottuna tuolla teidän varsilla. Sitten joku ottaa ja vie ne pois. Eikä meillä ole enää metsää. Kamalaa! Onko tämä maailman loppu? Sano sinä, Susi. Minä toivon, että se ei ole maailman loppu, mutta kyllä se vähän siltä näyttää. Vai mitä mieltä sinä olet, Hirvi? Niin. En osaa sanoa. Kuulitteko? Tuolta kuului haukkua. Olemme lähellä ihmisten pihaa. Mennään hiljaa siitä ohi. Siellä asuu se Aila-koira. Niin ne tulivat pienelle tielle. Tiellä oli koiran jälkiä ja ihmisen jälkiä. He haistelivat niitä hetken. Sitten heitä vastaan loikki jänis. Hei, minnekä te olette menossa? Tuommoinen kööri. Susi ja Hirvikin yhdessä. Sietä sitten hävetä. No, älä kerro jänistästä kenellekään, mutta tämän hirven kanssa me olemme tulleet kavereiksi. Se pitää pitää salaisena tietona, sillä ymmärräthän, että kyllähän meidän susien täytyy syödä. Ja me tykkäämme mieluummin juosta saaliin perässä, kuin että saalis olisi ystävämme. Emme toki ystäviä syö. Elä hirvi ollenkaan säikähdä. No, jos nyt sanot sen noin. Mutta kyllä minä hieman aloin hikoilla tässä, että täytyisikö minun kuitenkin lähteä tästä pois. No elä lähde. Ollaan ystäviä nytten. Ehkäpä täällä on jonkunlainen parempi metsä. Katsokaapas, tuolla huojuu korkeita puita. Ja joku tuommoinen autiorakennuskin on tuossa. Ja mitä ihmettä? Jotain ihmeellisiä kukkia on laitettu tuonne hankeen. Mitä kummallisuuksia ne ovat? No niinpäs ovat. Mitä ihmeen kukkia nämä ovat? Täällä asuu varmaan joku hullu taiteilija, joka on sitten niitä kukkia tehnyt. Kuulkaapas, kun minä kerron, sanoi jänis. Täällä asuu sellainen pieni perhe. Niillä on koira ja niillä on hevonen ja sitten se niiden naiden tekee kaikenlaisia omituisia juttuja. Nytkin se on vienyt noita pääsiäispukkia tuonne ulos, koska nyt on pääsiäinen tulossa. Se on tehnyt niitä kukkia, koska eihän lumihangessa ole kukkia ja se nainen odottaa kovasti, että tulisi nyt joskus kesää. Sitten täällä asuu myöskin sellainen mies ja sekin tekee kaikenlaisia konehirviöitä, mutta niillä hirviöillä ei koskaan kaadeta puita muuta kuin aivan muutama. Semmoinen puu, joka on jo niin vanha, että se kaatuisi kohta itsestään. Ja tässä on kuulkaas vähän metsääkin. Mitäpäs jos jää sitten tänne? Näitä puita ei kaadeta koskaan, ei ainakaan niin kauan kuin nämä täällä asuvat. Ja kyllä ne on sanoneet, että ne ei lähde tästä mihinkään. Joo. Onpas kummallinen metsä. Tämähän näyttää aika mukavalta. Katsopas, tuollahan näkyisi olevan tuommoinen pieni kukkulakin. Ja kyllä, täällä on vaikka minkälaista kukkulaa. Täällä on kalliota ja hevosen kanssakin voi täällä kirmailla. Sitten täällä on semmoista vähän suota ja tuolla kun mennään tuonne kauemmas, siellä on ihana paikka, missä on kesällä oikein kauniita kielokukkia. Ne tuoksuvat ihanalle ja silloin ei tämmöisiä paperikukkia tarvitakaan. Älkää välittäkö, tuo koira haukkuu täällä aina. Se on niin innokas haukkumaan, mutta sitä ei kannata välittää. Se ei tule koskaan tuonne metsään ilman niitä ihmisiä ja silloin ne pitävät siitä kiinni. Sillä on omat alueensa täällä. Ja niin eläimet asettuivat siihen metsään. Metsä oli vielä aivan luminen, mutta kevät oli tulossa. Pääsiäinen oli aivan ovella ja sen jälkeen tulisi jo vappu. Lumi sulaisi pois.
Pienet valkoiset kukat nousisivat metsään. Purot alkaisivat solista. Metsä olisi täynnä linnunlaulua ja elämää. Ja siellä susi, hirvi, jänis ja hiiri voisivat kaikki olla yhdessä. Kaikessa rauhassa. Mutta toisaalla hirveä kone ryski metsässä, tuhoten kaiken altaan. Eikä sen nälällä tuntunut olevan minkäänlaista loppua. Aila, Aila. Ei, kato.